Älä alkoi tuulemaan oikein kunnolla. Sehän lupasi tää. Kyllä tässä on niinku paljon pielessä. Paljon hyvin on paljon pienessä. Ei me lopeteta kuitenkaan taistelua. Ei tietenkään. Ja se on siinä, että sinä olet yksi henkireikä siihen tähän hommaan. Monelle, ei pelkästään minulle, vaan siis monelle näin, että sitä kautta että on jotain toivoa olemassa tässä elämässä. Ihana kuulla. Ja sinä mulle kuule pitkäaikaisempia tsemppareita, niin voi että se on tärkeää. Se on se. Että yhdessähän näitä hommia tehdään. Niin. Se tämä. Markkinointitarvike. Hyvää aamupäivää. Saako sulla karkkia tästä? No niin. Se on kasvaa. Joo.